Tervetuloa meidän mukaan Stundartin ulkoilmamuseoon. Oho, kyllähän täällä katseltavaa riittää varmastikin. Käydään postitoimistossa. Jos itse tai bus. Kyllä. Täällä on vaikka mitä myytävä. Täällä on pikku kauppa. Täällä on tahottu sitten aseita. No totta, perkele on palkeita ja kaikki. Toki tää on kaiken maailman muotti. Pistäis kiikku käyntiin, niin näkyy, että sä et oo mikään nukki. Joo, kyllä. Hieno nirinä kuuluu. Täällä on taidetta.
Kiitoksia. Joo, tässä ei heilu eikä vaapu tää, vaikka mä vähän käsi tärisis. Niin. Joo. Tekee aika kivaa jälkeen. Joo. Morjes. Morjes. Komeet penkit. Onko noissa säilytystilaa? Joo, ja se on säilytystilaa ja myös lapset voit nukkua siellä. Koska sängyssä aikuiset nukkuvat. Joo, siellä aikuiset nukkuu tuolla kerrossängyssä. Ja se on, ne on niin lyhyt. Mutta ihmiset ovat lyhyempi, mutta ei tosi lyhyempi. Mutta he voisivat nukkua esimerkiksi kolme ihmisiä samassa sängyssä, koska se on kuumempaa. Niin, pysyy lämpimänä. Joo. Paitsi kesää kukaan ei halunnut yläkötiin. Ei löydy niin kuin tavaraa. Siellä, jos te, siellä missä hän on nyt, jos te katsotaan, mitä tää on suomeksi tämä? Missä sä laitat paloon? Mitä se uunipesä. Nyt kyllä sata. Meneekö tuon alue sitten tulee tästä kurkkiin uudestaan? Koska jää nyt on yksi talo nyt kurkkimus. Kyllä, sauna, vastu. Tässä parantaja ei tuntu. Pitää mennä
tää 67 pohja. Tuolla voitais vetää päikkärit. Seppä on ollut kova jätkä aikana. Joka kylässä on täytynyt olla Seppä. Tulkaa hei tänne. Tää on hieno paikka. Joka tämmöisistä ulkomuseoista tykkää, niin tää on aika laaja alue. Paljon katsottavaa.